Hyvät kansalaiset, mun nimi on Ares. Ja me ollaan Samsungin kanssa järjestämässä yhdessä keikka, Joo! Missä sä tulit? Kävi just vetää tuossa Samsung Music Galaxy keikka. Mutta eikö se ole joskus marraskuussa vasta? Mulla ei ole nyt aikaa tähän, bro. Ihan miten vaan yli. Joo. Toi tulee olemaan ihan sairas keissi. Me tehdään toi Tampereella ja Stadis, molemmissa. Jatsaveli, nähdään siellä. Kuka sä oot? Mun pitää nyt mennä. Ja hei, jos sä haluat kokea jotain ennen näkemätöntä, me osoitteeseen musicgalaxy.fi ja sä voit voittaa liput meidän yhteiselle keikalle. Onneksi se unohti tän. Joo. Oliks niitä lippuja vielä sinne keikalle? Mitä? Miten niin ei oo? Onneksi kaikki tää suru on kääntynyt